Mitä vetoja? Täytyy pitää vetoja. Saisi 3 × 10 minuuttia. Mitä vittua, hei? Takasi ja se ajetaan ylös. Kyllä te näitte. Polka. Joo, me väli oli vittu monta sataa metriä. Kauhea vauhti. Helvetin hyvä lenkki, mutta vauhti on vaan vähän hidas. Muuten 15,8 keskari, että onhan se aika vitu huono kyllä.